sitä jäykemmin. On aika hyvin tämä koulu, mutta tähän ei ole yli. Pistää sitä ihmisellä on! Tänähän on tää vuotaa vähän tän. Tämmösiä järjestää edelleen. Niin sitä ripaasta. Tähän rahoitaan, miten meillä on mennyt. Laittakaa tämä myyjä siihen, eikä sitä ostaja. No, tässä seuran toiminnasta dokumentointia. Vai? Tämä on Savonlinnan urheilutyöntekijöiden seuran tapahtuma. Monta kyllä. Oli varmaan niin erikoista, että... Niin. Oo. Sitten kylmänä on helppo. No, mua vielä... Ei, niin otan sen 2 euroa. Ei, niin tuota, minä voin... Joo. Kyllä se ei. Nyt on vielä porukka, mutta sitä saa meille paraa. Kannattaa miettiä, mitä se on. Niin, ei joo. Muutenkin olisi hyvä, kun olisi joku käsitesi tässä, niin semmoinen tuupa ainakin antaisi uskasta. Onhan teemme no se kuule silloin, kun pienenä harvittu. Tätä kyllä tässä on.